tulee Andrees-väreissä olevan. Ensimmäisenä 23 tuolla. Sitten 2 ja 3. Samu Sukkonen omassa ylhäisyydessä keulilla ja sitten seuraavana keltaisella. Meikäläinen kun ei näe noita numeroita, niin ei muista mitään. Sukkonen sitten on keltainen, punainen, vihervalkea, musta, oranssi ja sininen. Ja pari käy lisälenkki. Sitten lähdetään toiselle kierrokselle ja jos on oikein vertelin päin kaikki lähdöt mennään 2 kierrosta. Ja nyt tulee kuuluttamon kohdalle 2-3. Lisälenkillä ja samoin sitten kakkonen eli suikkari kolmaskin ja maalissa toinen kakkonen, nyt tulee maaliin kolmonen, nelonen, vitonen ja sitten viimeisenä tuo 3 Aku Oosukainen ja junnujen lähtö on liikenteessä. Noin ja siellä pyörähtää ensimmäinen, mutta pysyy asfaltilla. Ja jaha, ajolinjat on veikeitä. Kohta tulee ensimmäinen auto tähän Pulluttamon väliaikapisteelle, se on numero 7. Sitten 3:44, 11, 19. Topi vetää letkaa, siinä on tommonen 10 auton kaula ja sitten tulee kolmosena Aku, tai siis toisena Aku numerolla 3 ja sitten oli jaha. Joo. Ja nyt sitten autot, ensimmäiset on mennyt jo vaaliviiva ohi ja sitten viimeiset tulee nyt. Ja tuo Mese viimeisenä lisälenkiltä hujauttaa tuosta noin, eli nyt on toinen kierros menossa. Ja 7 on tässä täällä väliaikapisteellä nyt. Ja taas 19 3 ja 44. Kivoja luissuja tuolla, semmosia hallitsemattomia ja nyt 11. No niin ja nyt driftaa toi 11 niin ihan siististi tossa. Elikkä junnujen ensimmäinen keräilyeriä ja lähtö numero 16 ja voittaja-auto maalissa nyt. Tai itse asiassa ei välttämättä ollutkaan voittaja-auto. Katsotaan miten tää nyt menee. Eli 19 on lähdön voittaja. Sitten on 3. Ja 11, 7 ja 44, niin ne sai nämä lisämerkinnät, eli liikaa yrittämistä. Tapahtui
lähdön 37 lähtö. Autot siellä rinta rinnan. No niin, ja nyt ollaan jo jonossa sitten. 2 viimeistä on rinta rinnan. Katsotaan miten pitkään ja kummalle käy huonosti. Ja nyt tuolla perälenkillä siellä pahassa mutkassa ja kohta noustaan tähän Kuuluttamon väliaikapisteelle ja järjestys on seuraava. 2, 5, 3, 7, 2, 4, 1, 19. Kakkonen ottanut jo oman kaula, eli valkokeula, musta perä. Sitten 153. Ja noin 12 ne ilmeisesti pyörähteli tuolla tai jotain, kun tuli vasta nyt tähän viivalle. Ensimmäinen auto lisälenkille. Ja sitten kakkosauto ajaa tuosta suoraan, eli EO pääsi just ensimmäisenä ajaneen ohi, mutta ykkösenä ajanut ottaa kiekuittaa tilanteen ulkokautta. Ja tää on auto numero 2. No niin, ja tähän toistamiseen tähän Kuuluttamolle kakkonen omasta yleistä. 19. Ja 12 nekoiset tuolla tulee vähän peremmälle. Kyllä. Ja 7 ulosajoa. Vai mitenkä? Ei kun LI-merkintä on 7. Eli kakkonen tuosta maaliin. Ja on maalissa nyt. Ja sitten toiseksi tulee tuolta sininen ja sitten valkoinen, oranssi takaluukku ja sitten violetti. No niin. Junnu Rokki 2 kierrosta ja lisää lenkki. Näin ollen lähtölupa tälle 49 lähdölle on annettu ja näin se tapahtuu. Junnujen D-finaali. Ja sieltä tullaan sitten golfilla kädessä, ainakin näyttäisi siltä. Ja hetken päästä nostaa tähän väliaikapisteelle kyllä 8, 7, 5, 3 ja 19. Noin. 8 johtaa sitten 7, 23, 75, 3 ja 19. Ja nyt tuo edelliseen Vetareiden E-finaaliin. Eli 4-8 tuli muutosta. Siellä auto 104, 1. B-5 eli tippu hännille. Eli näin ollen D-finaaliin siirtyy 104, 14 ja 110. Eli 104, 1. Ari vähän siellä stop-merkin noudattamatta jättäminen. Unohti pysähtyä, niin näin siinä käy. Ja sitten junnujen D-käynnissä ja tuosta 8, 7. Tässä väliaikapisteellä 3. Ja teidän 5, 23 ja 19. Kovakulkunen golfi. Kolmoskoppani. No niin, ja katsotaan. Oho, ja 2-3 meni nyt nurmikolle taas. Lisälenkille golfi, eli 80 ja vaalissa nyt 8, 7 ja
mikä se olikaan tuo punaviinipunainen auto.